kyllä se italaisjuttelu on kuitenkin jokaiselle pesäpalloilijalle sellainen tavoite, että siihen sitä unelmoidaan, että pääsee joskus niin kuin maaottelun konsana. No italaisjotteluhan on vuotuinen yksi suurimmista tapahtumista ja myös pelaajien henkilökohtainen yksi tavoite. Pesäpalloilijalle ainakin italaisjottelu on kesän kohokohta ja kyllä se on semmoinen tavoite, johon kaikki pyrkii. Joo. Siinä mielessä niin tietysti Iversen Matti on se ensimmäinen asia, joka meidän pitää kurissa. Hyvää iltapäivää täältä Vimpelin uudistetulta kauniilta saarikentältä. Katsomorakenteet ovat täpötäynnä. Se merkitsee sitä, että täällä on yli 5000 katsojaa odottamassa itä-länsiottelun alkua. Katsojaluku on hurja, sillä Vimpelissä on asukkaita vain 3800. Ja pelituomarina tässä ottelussa on Jalasjärveltä Juha Haikola, syötönvalvojana. Tässä Haikola, syötönvalvojana Kari Raitaniemi Porista. Kakkosvalvojana Tero Hallila Kangasalta. Kolmosvalvoja on Perttu Takaneva Kuortaneelta. Ja takarajan valvojana Anssi Haikola, Jalasjärvi. Sitten seuraamme hieman joukkueita. Siinä pokkaa Sami Sirviö, idän joukkueen ykkönen. Numero 2 Janne Vuorinen. Numero 3 on Kari Hakkarainen. 4 Jorma Parviainen. 5 Olli Hartikainen. Ja nämä kaikki 5 pelaajaa tulevat Sotkamosta. Siis Sotkamolla värisuora tuossa alussa. Numero 6 oli Markku Lintunen. 7 Hannu Litmanen pelaa nyt 11 itälänsiottelunsa. Numero 8 Kari Tapanen. 9 on Vesa Mikkola. Sitten 10 ensimmäinen jokeripelaaja Unto Väisänen, lyöntitykki, kotiinlyöjä Sotkamosta. Sitten 11 Pertti Laakso. Imatran pelaajia 12 Pekka Henttonen, Kouvolan vahva pelaaja, ja 13 Jyväskylän Kirin edustaja Jouni Mutikainen. Pelin johtaja on tietysti Sotkamosta Aulis Väisänen. Sotkamolla siis vahva edustus idän joukkueessa. Länsi, numero 1 Vesa Liikala, Vimpelin veto, ja kuulette kuinka kotiyleisö tervehtii suosikkiaan. 2 Asko Laine, 8. itälänsiottelun tänään pelaava Hyvinkään Tahkon pelaaja. 3 mestarijoukkueen Alajärven Veijo Turpela. 4 samasta seurasta Vesa Vainio. 5 Kari Myllyniemi, joukkueensa kapteeni, tulee Seinäjoelta, edustaa tällä kaudella Seinäjokea. Sitten Kari Kuusiniemi, joka pelaa nyt 11 itälänsiottelunsa. Numero 7 on Matti Iivarinen, Alajärvi joukkueen lukkari. 8 Heikki Reunanen, sieppari Loimaalta. 9 Mika Laatikainen, Oulun Lipon pelaajia. Ensimmäinen itälänsiottelu. Sitten jokeri Jari Viitasalo. Varalukkari Risto Tuominen. Jouko Etula tulee Alajärveltä. Ja Kimmo Pulliainen Hyvinkään Tahkosta, myös ensimmäinen itälänsiottelu. Pelin johtajana on sitten Pekka Peltomäki. Mies, joka on omalla urallaan saavuttanut lähes kaiken. Siitä vastaute. Nousee. Nousee. Reilu vastaute. Ensi valit. Rajoitukset kiertää koko kenttä. Etukentällä muovinauha. Takana mainos rivist. Joo, eli koko kenttä. Koko kenttä. Koko kenttä rajoitusalue. Ja lännen kapteeni Kari Kuusiniemi siinä tuon hutunkeiton voitti. Näin ollen länsi aloittaa ulkoa ja itä sisältä. Niin, edellisen kerran todellakin vuonna 1983 on länsi pystynyt voittoon, ja tässä on sitten lännen ulkokenttäjärjestys. Lukkari Matti Iivarinen. Sieppari Heikki Reunanen.
ykkösvahti Vesa Vainio. Kakkosvahti Kari Kuusiniemi, viime vuoden pesäpalloilija. Sitten Kari Myllyniemi, kakkospolttaja. Veijo Turpela on kolmospolttaja. Kolmosvahti Vesa Liikala. Ja kopparit kakkospuolella kokenut Asko Laine, aina luotettava pelaaja. Ja kolmospuolella sitten nuorta verta Mika Laatikainen, Oulun Lippo. Tulee avausheitto ja hän on maaherra. Vaasanläänin maaherra, joka tuon avausheiton heittää, Mauno Kangasniemi. Ja ottelu on valmis alkamaan. Itä aloittaa sisältä. Sami Sirviö on siis lyömässä. Ja siinä tulee heti ottelun alussa aika lisää. Sen ottaa lännen pelinjohtaja Pekka Peltomäki. Niin vaarallisen ryöpytyksen Itä sai tuossa aikaan, että Peltomäki katsoi aiheelliseksi ottaa heti kättelyssä aika lisää. Hyvä. Joo, hienosti pojat on lähtenyt käyntiin, niin painetta vaan koko ajan. Joo, kuparinen rikki tässä vuorossa. Sehän tulee nyt. Joo, on ton vuoro. Hei pojat, karjataan vähän. Uski tänne. Idällähän kävi niin, että se joutui viime tipassa vaihtamaan lukkariaan. Idän lukkariksi astuu Olli Hartikainen, koska valittu pelaaja Jukka Holttinen ei pystynyt pelaamaan. Hän loukkaantui tässä. Sieppari Jorma Parviainen Sotkamosta. Sitten ykkösvahti Vesa Mikkola, Imatran pelaajia. Siirrymme kakkospuolelle. Siellä Kari Hakkarainen kakkospesällä. Kakkospolttaja on Hannu Litmanen. Litmasen nimen perässä nuo kaksi tähteä merkitsevät, että hän on tähtipelaajia. Janne Vuorinen Sotkamon Jymystä kolmospolttajana. Kari Tapanen kolmosvahti. Ja kopparit Markku Lintunen kakkospuolella ja kolmospuolella sitten Sami Sirviö. Meille jommankumman pelinjohtajista Pekka Peltomäen, lännen pelin ja johtajan, ja saamme kuulla, mitä mieltä lännen johtaja on tästä tilanteesta. Lännen pelinjohtaja Pekka Peltomäki, mitkä ovat ne eväät, millä tänä päivänä Itä voitetaan ja se tappioputki katkaistaan? No tässä on tarkoitus nyt, että särjetään tuo kolmospuoli tässä ykkösvaihossa, mikä äsken oli tässä Kari Myllyniemen aukesi jo, mutta siihen ei lyöty ja meidän pitää näihin pesän vierustaan panostaa vaan vaihossakin. Eli vaihtotilanteessa meidän ratkaisu. Varret on meillä, jotka tänä päivänä purevat, millä tehdään vaihto. Matti Iivarinen, mitenkä Itä-Länsi sytyttää sinut? No kyllähän tämmöinen yleisömäärä sytyttää ihan kenet tahansa, että kyllä täällä on ihan hyvä fiilis pelata, kun saa tästä nyt pikkuhiljaa kulkemaan omankin peliin. Miten olet ennakoinut omat syöttötyöskentelysi ajatellen idän joukkuetta? No en mitenkään mahdottoman tarkkaa. Kyllä miehiä on tietysti mielessä käynyt läpi ja että vähän, että mitä niille sitten antaa, mutta ei mitään suurempaa. Löytyykö sulta jokaiselle kaverille sellainen oma spesiaalisyöttö, esimerkiksi Unto Väisäselle? No kyllä mä sanoisin, että suurimmalle osalle kyllä jotain löytyy. Että aina jotain kujetta pitäisi etsiä? Joo, kyllä jotakin uutta pitää aina keksiä. Idän lukkari Hartikainen, tulit niin kuin takaoven kautta tähän peliin. Ei se ole vaikuttanut keskittymiseesi ollenkaan? Ei, päinvastoin. Sitähän saa tosi hyvä fiiliksi, kun kuulee, että tämmöisen ottelun pääsee mukaan. Onko sulla sellaisia erikoisia syöttöjä joka kaverille, jos ajatellaan lännen joukkuetta? No kyllähän se etukäteen on käyty läpi muutaman kertaa ja mietitty, että mitä on syötetty sarjassa ja muistella, mitä miehet lyö. Miten tällainen sarjapeli tai tällainen itälänsi ja sarjapeli eroavat toisistaan? No tietysti sarjapeliin keskitytään paremmin ehkä. Ja itälänteen tietysti täällä halutaan näyttää mahdollisimman paljon niin sarjapelissä. Eli joukkueita käydään tarkemmin läpi sarjapeleissä, eli että mitä kaverit tekee. Sä pyrit vastustajat eliminoimaan tällä tavalla. Kyllä, näin. Selvä, kiitos. Idän valitsija Rauli Rapo, miltä tuntuu katsella peliä täältä
aidan takaa? No, siltä tuntuu, että olisi kiva olla mukana, mutta kun nämä pojat pelaa näin tosiaan hienoa pesäpalloa, niin tuntuu siltä, että on kiva olla myöskin valitsija. Ja tässä vaiheessa voi sanoa, että tämän parempaa joukkuetta en varmasti idästä olisi saanutkaan. Miten te olette hoitanut tämän valinta-asian? Onko siinä yhteistyötä vai onko nämä sinun ratkaisuja? No, valinnat on aina yhteistyötä niin Sotkamon ja lähinnä Imatran miesten kanssa kuin sitten jonkin verran myöskin omia ratkaisuja. Ja kuitenkin niin, että yleisö vaikutti siten, että kuusi pelaajaa yleisön valinnan jälkeen tuli tähän joukkueeseen. Meillä jäi vain sitten 7. Selvä, kiitos. Kiitoksia. Ja nyt näemme vielä uudelleen tuon äskeisen Unto Väisäsen upean välilyönnin. Sinne se menee polttajien väliin, etumiehen ja polttajan välistä. Myllyniemi kurottaa, mutta ei aivan pysty. Ja tuosta oli juoksu seurauksena. Asko Laine sitten pallon sieltä poimii. Lännen valitsija Markku Kuikka, miten te hoiditte tämän valitsemishomman? Anteeksi, en kuullut kysymys. Miten te hoiditte tämän valitsemishomman? Oli lähtökohtana se, että valitaan mahdollisimman hyvä ryhmä, monipuolista peliä osaava ryhmä. Nimenomaan semmoinen on valittu, mutta tänään on pientä hermostumista ollut näin alkuun ehkäisyä, että olemme jollakin tavalla kotikentällä. Oliko siinä valitsijana sinä ja pelijohtaja vai miten tämä homma hoidettiin? Kyllä valinnat tein minä itse, mutta parista pelaajasta keskustelin kyllä pelijohtajan kanssa ja loppuelvusvaikeuksia ei ollut valinnassa. Aulis Väisenen, Nina pelijohtaja, olet rohkeasti asettanut kaikki Sotkamon miehet peräkkäin. Oliko tämä kovastikin harkittua taktiikkaa? No kyllä se oli. Onhan se aina helpompi tuttuja miehiä viedä ja kyllähän pojat on hyvin pelanneet sarjassa, että täysin oikeutettua minun mielestä. Ei tullut napinaa muiden pelikavereiden puolelta? Ei missään nimessä, ja onhan siellä sitten kakkoskärki kovaa luokkaa. Ja näin meinaat jatkaa eteenkinpäin, että Sotkamon miehiä viedään kovasti eteenpäin ja Unto lyö kotia? No kyllä, jos Unto on lyönnissä niin kuin näyttää, niin ilman muuta. Selvä, kiitos. Olisi mielenkiintoista tietysti tähän väliin kuulla, mitä mieltä Unto asioista tässä Itä-Länsi-ottelussa on. Ja varmastikin sieltä Pertti Virtanen poimii Unto Väisäsen. Sinusta on helppo mennä lyömään kylmänäkin miehenä. No ei tässä ihan kylmänä, kun näin tunnelmapeli, ainakin tänä päivänä, että tulee hiki jo siitä, että saa olla yleisö edessä. Miten useasti sä harjoittelet näitä lyöntejä? Onko sulla erikoislyöntiä vai sä lyöt mitä vaan? No kyllä mä yhteisharjoituksissa aika tavalla käyn sit muutamia omia harjoitteita ja aika paljon ajatuksellahan näitä hommia täytyy tehdä sit vaikka kotona yksiksi. Eli sun suoritus on hyvin rento ja sellainen vähän niin kuin laiskan tyylinen ja tuoko se siksi tulosta? No tietty rentous täytyy pesäpallossa ja pelihuumorin säilyttää, ehkä se siitä löytyy. Selvä, kiitos. Kiitos. Kuten tiedämme, pesäpalloa on kovasti viime aikoina viety myöskin ulkomaille. No mitenkäs kun tämä yhteistyö on nyt lähtenyt liikkeelle Suomen Pesäpalloliiton kanssa, niin minkälaista jatkoa tästä seuraa? Ajattelimme kahden vuoden kuluttua, Suomessa on 75 vuotta juhlavuosi. Silloin vaikka niiden joukkue on heikko, mutta ajattelimme joukkueen mukana tänne, että Ei muuta. Siellä on tuossa ulkopelissä, se on näkyy ihan semmoisena kuin tuolla Turussa. Se on ilmaiseksi tilat. Aivan täysin. Se on ilmaiseksi tilat. Se vapauttaa niitä peliä, se on ymmärrettävää. Se on ymmärrettävä homma. Jatkossa olet yrittänyt saada märki vaan siinä poikki. Semmoinen vapautunut homma ja avustetaan siinä ykköstilanteessa. Tämä ykköstilante on kaikista tärkeintä. Pitää avustaa kaveri silloin, kun sitä kun lyömään pitää taas. Ei kannata. Niin kyllähän siellä näyttää olevan tilaa vähän joka puolella. Risto syöttää, eli tarkkuutta väärän ottoon. Hyvin tarkkaa väärät pois.
ettei Risto pääse meitä sotkemaan. Ja kovalla tempillä, tällaisella vapautuneella pelihuumorilla, tällä tulee hyvää. Kannustetaan toista ja näytetään, että me halutaan voittaa tämä peli. Peli ei ole vielä ohi. Loppuun asti taistellaan. Kemiä! Tuli tähän! Näistä numeroista toinen ottelujakso on sitten valmis jo pikkuhiljaa alkamaan. Jos vielä poimisimme noita ensimmäisen puolikkaan tärkeimpiä pelaajia, Arto Ojaniemi, niin tulisiko sieltä mitään muita nimiä mieleen? Niin, tuossa oli näkin idän pelissä sellainen mielenkiintoinen piirre, että tämä porukka, Parviainen, Hartikainen, Lintunen, jotka lyövät tuossa Sotkamon kärjen takana sitten, niin heille syntyi tilanteita paljon ja yhtään juoksua he eivät saaneet lyötyä. Sen sijaan sitten tämä häntäpää Tapanen Mikkola ja sitten Jokeri Väisänen onnistuivat yllättämään tuonne, että olisi luullut, että se olisi lyöntijärjestykseen vaikuttanut, mutta näin ei käynyt. Vesa Liikala aloittaa sitten lännen lyöntivuoron. Pakko oli tehdä jotain ratkaisevaa siinä, ja tämä nyt näyttää, että joukkue on piristynyt ja saanut sen alakon jännityksen pois. Niin, mihin sä arvailet, että tämä peli nyt ratkeasi tästä eteenpäin? No, varmasti ratki on se, että tällä joukkueella, meidän joukkueella on tosi halu pelata nyt ja voittaa tämä peli, että tähän tahdon voimaan se varmaan perustuu. Me saatiin vähän valokuvaa tuolta teidän kopista, silloin näytti ainakin vähän semmoista ankeelta se tunnelma. Vieläkö se muuttuu? Kyllä se muuttuu varmasti tämä peli ja saadaan oikein niin kuin todella pesäpallosta kiinni. Selvä, kiitos. Siellä ollaan tuomassa Jokeri lyöjää nyt kärkeen pyrkimään. Näyttää siltä, että Kari Kuusiniemi tulee lyömään. Kyllä, Kari Kuusiniemi asettuu mailan varteen ja hänestä yritetään saada kärkeä kentälle. Idän pakko ottaa aika lisää. Idän pelijohtaja Aulis Väisänen ottaa aika lisän ja on todella mielenkiintoista kuulla, mitä siellä tällä kertaa puhutaan tällä aika lisällä. Olis hän on kuollut kakkoselle, kun olet kohdeseen. Joo, pojat. Siis vastustella on nyt selvät sävelet, eli ne on lähtenyt lyömään kovaa. Ja niin vaihtotilanteessa, kun varsinkin takatilanteessa, niin sieltä tulee saumaa ja kovaa. Eli ne yrittää vapaalla saada, Ollin kanssa lisätään vähän tolppaa vapaalle lyönneille. Ja rauhallisuutta ulkopeliin, ja kyllä se sisäpeli lähtee siitä käyntiin. Virheet, turhat virheet pois. Karjastaa. Nyt on asiaa tuomarille Väisäsellä. Kuoleman uhalla, kun oli rajoituksen aikana ja sääntöjen mukaan. Ei. Sääntöjen mukaan omalla vastuullaan. Ei, ei missään tapauksessa. Katoko rajoitus voimassa, niin sillä on etenemismahdollisuutta tuolla. Niin, mutta häntä ei pidä punttia. Asia selvä. Kari Kuusiniemi, 1900 pistettä läpi onneksi. Milloinka tulee jatkoa? No kyllä, maan tavoitus on se 2200 pistettä rikkoa, että pelataan tässä nyt vielä muutama vuosi, niin toivottavasti. Eli näitä hyvää tunnelmisia itäläisiä otteluja nähdään vielä sinunkin paidassasi. Kyllä, toivottavasti, että nyt mä oon niin kuin jokeriksi siirryin tässä pelissä, että Pekka haki vähän elämää tuonne ulkokentälle ja se onnistui ihan hyvin. Mistä arvelisit, että johtuu tämmöisen itälänsipelin tunnelma, että ensin toinen joukkue on johdolla ja tunnelmat on korkeilla ja toiset on pään alla ja nyt se kääntyi peli toisinpäin. Osaatko sanoa, mistä se johtuisi? No se on varmaan, meillä oli ainakin, että kun me ollaan periaatteessa kotiyleisö edessä ja vähän jännitetään sitä ja sitten kun ne sai alussa todella hyvin sen lähtee ja tuolla tavalla just puhuttiin, että kun saadaan pää auki, niin se kyllä lähtee ja kyllä yleisö antaa hyvän tuen. Selvä, kiitos. Kiitos. Tässä vaiheessa, kun itä on hieman altavastaajana, niin on tietysti mielenkiintoista kuulla, mitä pyörii jokerilyöjä Unto Väisäsen päässä, millaisia mietteitä, kun saattaa joutua tosi toimii millä hetkellä tahansa. Kiinnostaisi tämmöinen punttipuoli ja muuta, miten se sillä lailla talvella esimerkiksi tai kesällä, miten paljon sä niiden kanssa työskentelet? No varsinaisesti punttisalilla aika vähän, että mä käytän kuntopalloa lajiharjoitusten yhteydessä, että mistä kevyempää painoa käytetään harjoitteissa. Joo, tässähän me nähdään kuvaruudusta nyt, kun Unto Väisänen valmistautuu lyömään. Ja sehän on Unton merkki, että hän pyöräyttää mailaa muutaman kerran. Ja mistä tämä pyöräytykset ovat kotoisin? No en mä tiedä, se on vaan luonnonmukaisesti tullut tuohon tilanteeseen, että ehkä se kuuluu mun tyyliin.
vähän hyvin harvopia sitä olkapäällä. Joskus kun lyö peruslyöntiä, niin silloin voi puottaa, mutta... Selvä, kiitos. Kiitos. Siinä ottelutuomari katsoo nyt, että Vesa Vainio, joka seisoo ykköspesässä, häiritsee. Katsokaa näin. Häiritsee. Häiritsee. Ei, mutta katso, kun sillä on sun mahdollisuus väistää palloa. Hänellä on sun mahdollisuus väistää. Mä en tehnyt mitään sen takia, mä palautan tuossa tuolla. Eikö estäminen ole aina kuitenkin palautunut? Ei se ole, kun, se, ei, kun me voi ratkaista sen silläkin tavalla. Mies seisoo hyvällä, että pallo menee tuolta eikä liikuu. Ei, kun hänellä olisi mahdollisuus ollut nostaa jalkaa ja väistää sen. Mutta hän niinku piti tietysti. Siinä kuulitte Juha Haikolan selityksen, joka tapauksessa etenijä on nyt palautettu takaisin kakkospesälle. Jari Viitasalo haavoittui tänne kotiin pesään. Ja sinne palaa etenijä kolmoselle. Ja näin tulee ilmeisesti sitten vuoron vaihto, näyttää tuomari. Vapaa! Lyöjälle vapaa! Estäminen. Mä oon huomauttanut jo. Lukkarin estämisestä tulee vapaa taival siinä lyöjälle. Kyllä. Eli tästä ei synny kuolleita tässä tilanteessa. Ei synny, joo. Risto Tuominen on noussut yhdeksi avainpelaajaksi ja hän on siellä Pertti Virtasen luona tällä hetkellä. Ole hyvä, Pertti. No ei ollut ihan varmaa, että vaihdetaanko vai, että katsotaan millä peli lähtee rullaamaan. Että Pekka sanoi, että katsellaan ja pidetään lämpimään koko ajan. Että se oli ihan tämmönen, ei ollut tarkoitus vielä vaihtaa varmaan. Mitäs mieltä sä oot tästä kaksi lukkaria hommasta? Pitäisikö olla kaksi lukkaria vai yksi lukkaria näin itäläisiin otteluissa? Vaikeuttaako se teidän valmistautumista tai tähän suuntaan? No kyllä, tietysti kaksi lukkaria täytyy olla, jos loukkaantuu, niin kun Ida tuli tämmöinen komens yhtäkkiä, niin kyllä mun mielestä kaksi lukkaria täytyy olla, jos tulee jotain, kun aina pallo, jos pelataan mailoja ja pallokesä, niin voi jotain tapahtua ja sattuu ja kaikki nämä muuta, kun harjoitellaan näitä pelejä, harjoituspelejä, niin ei tiedä mitä tapahtuu, niin kyllä kaksi lukkaria mun mielestä ihan asiaa. Selvä, kiitos. Ja nyt on helppo työ tappa etenijä kolmoselle. Ottelu on päättynyt. Lisää juoksuja ei tullut enää tässä viimeisessä sisävuorossa. Näin. Ehkä siinä tietysti päätekijät oli nämä vaihot. Eihän pojat pelannut missään nimessä huonosti ne alkumiehet, mutta siinä tuli semmoinen pahanlaatuinen kipsi päälle ja täältä vaihtopenkiltä piti hakea luottoa näille ja kannustusta. Ja nämä sattui onnistumaan hyvin ja sieltä syttyi niin kuin lopullinen kipin. Alettiin uskomaan omaa itteensä ja omiin kykyihin ja näkemyksiin, miten kenttä liikkuu. Ja rauhoituttiin ihan täysin tuolla ulkona, jätettiin turhanpäiväiset virheet pois. Ja siitä syntyi tämä todella, todella hyvä joukkue tähän loppupuoliskolle. Miten sä arvelisit, mistä löydettäisiin sellaista kipinää ja syttymistä, että nämä pelit alkaisi heti, eikä vaan puolessa välissä, niin kuin teillekin kävi tänä päivänä? No siinä on tietysti, kun tässä on nyt tämä viikko ollut, mikä se on ollut. Tässä on miestä viety kyllä ihan mielinmäärin joka päivä pesäpallon kanssa. Niin pieni keskittyminen on jäänyt pois ja sen takia tämmöinen alkukipsi on tässä varmasti ihan ymmärrettävä homma. Pitäisikö sun mielestä palata vanhaan taktiikkaan tai mitenkä on tehty, että tullaan sunnuntai-aamuna pelipaikalle ja tehdään joukkueet ja pelataan? Ei missään nimessä. Kyllä sitten ei yleisö näe näinkään hyvää pesäpalloa. Tämä nyt oli kohtu hyvää. Meillä oli tilanteita kummallakin joukkueella ja varmasti yleisö sai ihan makiaa mahan täydeltä. Tietysti tämä keli vähän, tai kenttä oli vähän määrikä pohjatta. Ei päästy oikein romottamaan pitkiä pomppuja ja sellaista. Se rajoitti vähän, että linja pääsi hyökkäämään aika voimakkaasti. Joo, kiitos ja onneksi olkoon vielä. Kiitos. Ja niin sieltä Kari Kuusiniemi, lännen joukkueen kapteeni, tulee noutamaan tuon kiertopalkinnon pesäpalloliiton puheenjohtajalta Taisto Joensuulta. Länsi saa kosketuksen tuohon palkintoon nyt pitkästä aikaa. Kari Kuusiniemi hän itse pelasi vielä viime vuonna idän joukkueessa ja oli voittamassa tuota palkintoa idälle. Kakkospalkinnot ja palkinnot luovuttaa Jukka Uunila. Kentän jokeripalkinto Otto Väisänen. Kentän jokerina palkitaan idän Unto Väisänen tietysti, näin voisi sanoa. Untohan onnistui mukavasti kotiutuksissaan. Kakkospalkinnot menevät muutoin idän joukkueesta Kari Tapaselle ja lännen joukkueesta Asko Laineelle. Laine pelasi erittäin hyvän ottelun tänään. Tässä Unto Väisänen ja Jukka Uunila on siellä palkintoja luovuttamassa.
Ykköspalkinnot tässä ottelussa menevät Janne Vuoriselle ja Kari Myllyniemelle. Ja samoin kentän parhana palkitaan Kari Myllyniemi. Olemme nähneet erittäin mielenkiintoisen Itä-Länsi-ottelun. Kiitoksia seurasta, iloisiin kuulemiin ja näkemiin. Niin kuin Itä-Länsi takoo toisiaan.